eli Bosnian pyramidi, aurinkopyramidi, maailman suurin pyramidi tällä hetkellä, mitä on nyt sitten löydetty. Ja olen ollut näistä tämmöisistä kaikista kiinnostunut. Ja sitten kävin eka kerran Keopsin pyramidilla 2013 syksyllä, tuli kotiin, niin mun on pakko päästä Bosniaan. Mä en kyllä tiennyt, että Bosnian pyramidilla, mä en tiennyt yhtä, että mitä siellä on, että mä en ensimmäistäkään kuvaa nähnyt ennen siitä. Ja siitä se lähti. Meni Sam Osmaniakin luennoon. Sam Osmaniakin löysi nämä 2005. Ja hän oli käynyt yli 100 pyramidilla tätä ennen. Ja sattumalta, kun kävi Visokon museossa, hän itse asui kotoisin Tutsa 30 kilometrin päästä. Ja meni käymään siellä museossa ja katsoi, että tässähän on nyt niin kuin ihan näyttää, niin kuin olisi pyramidin nämä astekulmat ja nämä, ja sitten siitä se lähti eteenpäin. Ja hän oli silloin jo ympäri maailmaa kierrellyt ja asui USA:ssa, hän oli yritys siellä Texasissa ja mitä poika hoitaa nykyään, hänen poika. Niin tämä aineisto on pääosin Osmanagilta ja sitten osittain tässä on, mä olen saanut Heikki Savolaiselta, Yle äänituottajalta ja sitten J.C. Urtakin kanssa keskustellut yhdestä asiasta, mikä liittyy tunneleihin, että näin, ja osaa omaa. Mutta mä lähden tästä nyt, että muutamia asioita niin kuin pyramideista maailmalla, mistä on nyt jo keskusteltukin tässä, ja mennään Giza, Kairo ja Egypti sinne ja niin kuin tässä voi olla, että ei ole pakko uskon näihin kaikkiin, että tämä on tämä nyt, mihin mä olen tullut tulokseen ja muuten, niin että täällä on nämä Giisan pyramidit, Khufu, Kefner ja Menkaure. Ja tämä, mä olen tämän ottanut yhden kaverin esitelmästä, mikä piti sitä Bosniaa. Ja se John oli etunimi, mutta en muista sukunimi, mutta se on käynyt pitää esitelmiä tuolla Englannin parlamentissa peltokuvioista. Ja tässä oli näistä astekulmissa oli Aleksanterilla oli juttu, mutta mulla on niin kuin tämmöiset tiedot nyt, ja että yksi pyramidi on täällä ton verran sivussa, ja mennään seuraavaan. Sitten myöskin Teotihuanis, pyramidit Meksikossa, niin sama yksi saman verran sivussa. Sitten mennään Xianin Kiinaan. Niin siellä on yksi siellä sivussa, siellä on useampi pyramide ja nämä on siellä lähellä, missä on ne terrakottasotilaat ja nämä on niin kuin istutettu metsään tänne. Ja mullakin yksi tuttu kävi tuolla, niin sä teihän edes niitä kunnolla niin kuin nähnyt. Ei siis pyramide leikannut, vaan siellä terrakottasotilaat. Onko joku käynyt tuolla? Mutta joka tapauksessa niin sinne ei pääse edes, että ne on niin kuin tavallaan, ettei saisi mennä. Miksi? Ei ole tietoa. Ja sitten on vielä Italiassa Monte Vizio, niin siellä on sama juttu, pyramidit samassa astekulmassa. Ja se on nyt sitten sama kuin Orionin vyö. Tästä oli eilen Aleksanteri jutteli kanssa, mutta onko sama tai ei, mutta näin on todettu, että sieltä ne tulee se astekulma. Ja ne on ainakin neljäs eri paikkaa. Ja sitten on vielä, sitten mä tiedän viidennen, mutta se ei ollut pyramidiin liittyvä, se on myöskin tuolta. Ja monasti nämä liittyy kaikki tähtikuvioihin jollain tavalla. Että Etelä-Amerikastakin on löytetty tämmöisiä maanmuodostumia ryhmiin, niin yksi henkilö, siis katsottiin tähtikuvioista ja huomaa, että tästä puuttuu nyt yksi rakennus, ja ne rupesi etsiä sitä, niin se löytyy sieltä, mikä tähtikuvion mukaan piti löytyä. Että tämmöinen. Ja sitten tässä, että jos faaraut on nyt sitten rakentanut Giisan pyramidit, niin kuka on rakennanut täsmälleen sama asento Meksikon, Kiina ja Italia, kun ne ei tiettävästi kuitenkaan faaraut. Ja faaraut, koska nykytietävyksen mukaan on ollut vain Egyptissä. Ja mitä erikoista Bosnian pyramideissa, paitsi niistä on kaksi maailman suurimpaa tällä hetkellä, niin siinä on joka tapauksessa nyt aurinkopyramidi. Nämä on tietenkin Sam Osmaniakin itse antanut nimet tai heidän säätiö. Ja jos sen verran vielä, niin täällä on niin kuin se museo, nyt tulee Pulaasista virta, niin
täällä on se museo näillä nurkilla ja hän täältä huomasi, että tässä on niin kuin pyramiini kulmat ja sitä alkoi sitä tutkia ja pääsi tutkimaan sinne. Ja siitä se lähti etenemään, mutta siellä on niinku auringonpyramiini, kuun pyramiini, lohikäärmeen pyramiini, rakkauden pyramiini, minkä pääliosa on tasainen ja se on täysin yksityisomistuksessa. Sinne ei pääse. Ja sitten täällä on äitimaan temppeli, tämä päätyy onko pyramiini. Ja se, että mihin ne niinku sitten pääsi tutkimaan sitä, kun tämä Sam löysi ne, niin se oli näillä alueilla. Siinä oli semmoista, että hän pääsi sieltä kaivamaan, joltain saa luvan. Ja sitten sen verran vielä, niin tuolla on tumulus täällä. Se on kuten Silpyrihin, niin siellä on 4 kilometriä aurinkopyramidit ja se liittyy kans tähän koko kompleksiin ja se on 4 kilometrin päässä. Ja niissä on vesitunneleissa, ne on yhdistetty kuitenkin, että jonkunnäköinen tunneliverkosto siellä alla. Ja täällä on KTK-tunneli, siellä on nimetty vain yhden firman mukaan. Niin sieltä niin kuin alun perin sitten ajattiin kaivaa sitä. Sieltä löytyi niin kuin tämmöinen, Sam Osmanenkin kysyi paikalliset lapsilta, että oletko te löytänyt mitään luoli tai tämmöisiä, että hän alkoi siltä pohjalta etsiä, että millään löytyisi sisäänkäynti sinne. Niin täältä alettiin kaivaa ja täältä löytyi tunneli ja sitten ne alkoi kaivaa sitä, mutta se oli, ei ollut kauankaan, kun se täyttyi vedellä. Ja sitten oli täällä oli yksi tunneli täällä, tunneliaukko. Ja sitä, se nimittäin Raunetunneliksi ja sieltä sitten alettiin kaivaa ja sieltä kaivetaan edelleen. Se alkoi 2006 se kaivu muistaakseni. No siinä on nyt toi sama kuva kuin oli aluksi. Siinä on aika tarkasti näkyy nämä kulmat, mitkä on pyramidisena pohjois-eteläsuunnassa. Ja se on virallinen korkeus oli alun perin 2,20. Ja sitten nyt se on 2,30 ja se johtuu siitä, että se on laskettu siten, että mikä on niin kuin ylin kulma, mikä on löydetty nyt. Sitä, se löydetty, että on 10 metriä alempana, mutta tämän lappeen pituus on 400 metriä sieltä joen pohjalta on päällä. Ja tässä on pyramiiditerassi. Niin kuin Teotihuoneessakin oli muistaakseni, siellä on terassi ja toisilla pyramiidilla on terassi. Minkä takia, niin onko se rakentamisen takia tai jonkun muun takia, siitä ei ole päästy selville, mutta niin se on jossain terassi. Ja tuosta massasta, niin Kiisan pyramidi ja näiden kolmen massa on 6 miljoonaa tonnia. Ja ketä on käynyt, niin tietää, että kyllä ne aika mahtavan kokoisia on. Ja noin kolme, kun lasketaan yhteen, niin tulee 6 miljoonaa tonnia. Mutta sitten aurinkopyramiinin massa on 3 × 6 miljoonaa tonnia, eli 18 miljoonaa tonnia pelkästään. Ja tähän mä tulen myöhemmin tähänkin vielä, mutta tämä tuli niinku siellä teidän muidenkin esitelmissä, että 10-15 000 vuotta sitten on tapahtunut maapallolla jotain, ja ne on täyttynyt kaikki kerralla niinku maa-aineksella. Tässä on 1,5 metriä, mutta se on vähän pienempi. Maa-aines, mitä siinä on päällä. Eli se on niin kuin aika mahtavan kokoinen, tai siis hirmu massa, kun siinä on päällä, että periaatteessa Teotihuanin pyramidi löydettiin noin 180 vuotta sitten, niin se oli täysin maanpeitos. Ja nyt se on joitain vuosia tai kymmeniä vuosia sitten ollut vasta niin kuin kaivettu auki, ja sen korkeus oli muistaakseni 80 metriä. Että ihan heti noita ei pysty saamaan yleensä esille. Ja sitten se, että tämä on yksityisomistuksessa, monelta osilta. Siellä on romaaneja ja kaikki ja sitten niiltä tarvitsisi ostaa maata ja nyt kun on löydetty tämä, niin sitten se maan hinta vaan nousee. Että se ei ole kovin helppo. Ja sitten nämä labyrintitunnelit on täytetty 4600 vuotta sitten, mihin nyt ei vielä ole menty, mutta mä näytin siellä, missä oli ne tunnelisuut. Ja tässä mä kerroinkin tämän asian jo äsken. Tuon noin korkeusasiat. Ja sitten Samhän oli tosiaan pääosin Houstonissa, Texasissa, kävi vaan niin kuin kotimaassa lomalla ja silloin löysi tämän. Ja silloinkin niin kuin siihen meni aika, että hän sai luvan kaivaa. Ja sen verran vielä, kun hän sai sen luvan kaivaa, kun siitä löytyikin sitä
betonikuoritetta, niin sitten kiellettiin heti, että ei saa yhtään enempää kaivaa enää. Niin minkä takia niin sitten niin kuin joku vaati rahaa siitä, eikä heillä ollut sitä niin kuin maksaa. Eli joku heti ja katsoi, että tässä on joku business ja sitten se tyssäsi siihen. Sitten se oli toimisto ja olen ollut näistä tämmöisistä kaikista kiinnostunut ja sitten hän kävi eka kerran Keopsin pyramidilla 2013 syksyllä tuli kotiin, niin mun on pakko päästä Bosniaan. Mä en kyllä tiennyt, että Bosnian pyramidilla mä en tiennyt yhtä, että mitä siellä on, mä en ensimmäistäkään kuvaa nähnyt ennen siitä. Ja siitä se lähti. Meni samassa ainakin luennolla. Ja mennään sitten tänne. Sami Osmanakin löysi nämä 2005 ja hän oli käynyt yli 100 pyramidilla tätä ennen. Ja sattumalta kun kävi Visokon museossa, hän itse asui kotoisin Tutsa 30 kilometrin päästä ja meni käymään siellä museossa ja katsoi 3 vuotta autolla tuon huipun. No siinä on aurinkopyramiini, tai tässä näkyy ne oikeastaan ne kaikki pyramiinit nyt. Tässä on aurinkopyramiini, huippu, lentokoneesta ja helikopterista otettu, ja tässä näkyy tämä terassi. Ja siellä on kuun pyramiini, ja täällä on Lohikärmeen pyramiini, se nyt pakko sanoa, että jossain näillä nurkilla, mutta siellä se on. Täällä on muutamia, joita on ollut mun mukaan, niin ollaan käyty siellä, olen näyttänyt sen paikan. Ja tässä on tämä Äitimaan temppeli ja tuossa on tuo rakkauden pyramidin huippu ja se on tasainen. Mutta se on tosiaan yksityisomistuksessa eikä ne anna mennä sinne rahastakaan. Mutta sitten mitä erikoista on siinä, että tässä on niin kuin aurinkopyramidi, kuun pyramidi, Lohikärven pyramidi, niin niiden pituus keskeltä keskellä on about 2 kilometriä 170 metriä plus miinus 2%. Ja kulmat on 60 astetta. Ja täältä tulee myös tämä geometria. Täällä on rakkauden pyramidin huippu. Ja nyt kun mennään, tässä on se, nyt on täältä mä osaan näyttää, mutta seuraava kuva. Niin tässä on noin etäisyydet. Ja tässä on niin kuin, että tämä muodostaa elämän kukkakuvio ja se, että tässä on noin pyramidihuiput, niin täältä tulee sitten keskipiste, löytyy semmoisen kirkon läheisyydestä, minkä mä löysin tässä vasta viime vuonna sen tarkalleen sen paikan. Ja sitten täältä osa näistä, jossain täällä oli, oliko tuolla se KTK-tunnelin aukko ja sitten raunetunneli oli kai tuolla, mutta ne liittyy kaikki tähän kuvioon, ne, mitä siellä on niitä tunneleita ja muuta. Eli geometriaa myöskin. Niin joki, se menee, joki menee pyramidien välistä, Foinitsajoki. Ja sitten tunneliverkosto on niiden pyramidien alla. Ja tästä sen verran vielä, että se noin etäisyydet, tuossa on niin kuin 2,2, mutta se oli tarkempi, minkä mä siellä laitoin. Niin joka tapauksessa kaikki pohjat on eri korkeudella, kaikki huiput on eri korkeudella, ja silti se on pystytty rakentamaan näin. Ja tuossa on tuo ikä, about 25-35 000 vuotta. Ja nyt sitten oli aiemmin jo näistä juttuja näistä, mitä on tapahtunut 25 000, 30 000 vuotta sitten, niin liittyykö se jotenkin näihin, mitä Aleksanteri ja sitten Tuomas puhuu näistä iästä, niin joka tapauksessa tarkka radiohiiliajoitus siinä vanhimmassa on muistaakseni 29 600 plus minus 400, tai 26 400 plus minus 600, mutta muistaakseni sillä tavalla kuin ensin. Mutta sillä nyt 200 vuotta tässä jäisi, niin ei sitten niin hirveästi kokonaisuus muuta. Yksi teoria, siis mikä mulla on tullut
mieleen. Joo. Toimisto ja olen ollut näistä tämmöisistä kaikista kiinnostunut ja sitten hän kävi eka... Ei ollut. Niin. Että jos sulla on, täällä on ollut joku muu sivilisaatio, niin se on saanut olla aika rauhassa, koska silloin Neandertali-ihminen oli jo kuollut 10 000 vuotta aikaisemmin ja tamisoinnilaiset oli hävinnyt ja jääkausi oli niin kuin oikeastaan pahimmillaan tuossa vaiheessa, mutta hän jää peittänyt tietenkään koko... Mutta ei pitänyt olla täällä asti ihan, joo. Et silloin ne on saanut aika rauhassa puuhalla. Niin. Ja sitten kun jääkausi loppui, niin sit yhtäkkiä alkoikin niin kuin meidän kaltaiset ihmiset täällä lisääntyivät. Se on aika mielenkiintoista. Oh, oh. Ja mun mielestä se oli sillä lailla, kun mäkin jostain katsoin sitä, että neandertalilainen alkoi kuolemaan sukupuuttoon ja sitten Florenssin ihminen muistaakseni alkoi tulemaan niin kuin niihin aikoihin jotenkin tälleen. Ja kun Florenssin ihminen on sitten hybridi näistä niin. Neandertalista ja tavisuudesta, tai siitä, mikä se nyt sitten onkaan, joka tuli idästä. Ja tällä ei ole itse päätellyt, että niistä kumpikaan ei ole todennäköisesti ollut pykkäilemässä näitä juttuja. Mutta mielenkiintoinen. No tässä on taas valokuva aurinkopyramiidista. Tämä on Harris Delibasin sijoittama, ketä siellä valokuvaa ja hoitaa on kotoisin tuossa kylältä. Tässä on muutamia hänen kuviaan, on hyvä valokuvaajakin. No tässä on sitten, oli tästä juttu näistä kesäpäiväseisaus ja kevätpäivän tasaus ja syyspäivän tasaus, niin kun aurinkoinen ilma, niin toi peittää toi aurinkopyramiidi, niin varjot on kuun pyramiidi. Ja mä olen ollut, olikohan se kesäpäivän tasauksen aikaa, niin oli sillä, että sillä oli vähän pilvistä, mutta sitten hiukan yli, tietyn kelloajan, niin se oli pikkasen täällä sivussa. Että olen itsekin sen nähnyt, että miten on saattu sitten niin kuin mitottaa toi, niin ehkä vaatii jonkun verran tarkkuutta kuitenkin. Ja vaikka toiset puhuu maanmuodostumista, kun katsotaan Wikipediasta, mutta joka tapauksessa niin aikamoinen sattuma tämäkin. Ja sitten tässä on näitä jotain radiohiiliajatuksia, paperit, missä sitä oli nyt. Niitä on useampi otettu. Tämä oli nyt tuommoinen luku saatu siitä. Niitä oli lähetetty, Oxfordin yläopistosta kuitenkin oli sillä lailla, tuli vastaus, että he on kadottanut ne. Ja se selvisi lopulta niin, että ne ei niin kuin halunnut osallistua tähän, että on ihan niin kuin höpönpöppö koko homma, että he ei anna edes niin kuin mitään. Mutta muualta 3 laboratoriosta tuli niitä vastauksia. No tässä on noit nyt, mistä on aukastu. Siellä on, tuolta ylhäältä, on tämä kulma. Noilta nurkilta aukastu. Ja sitten tämä alue on se, mihin nykyäänkin niin kuin pääsee. On multa jostain ryhmästä joku lähtenyt kävelemään tämän, mutta olen varoittanut, niin ne oli 2 tuntia hukas, ne eksysin ja sitten se maasto on hirveä. Tai siis tosi hankala. Siellä ei kuulu kännykkä eikä mikään tuolla alueella. Siis mistä johtuu, niin sitäkään nyt en osaa selittää, mutta ei kuulu, ei toimi. Ja täällä on tätä kuorta, mistä on myöhemminkin kuvia. Ja siellä niin kuin kyläläiset on sieltä kans räjäyttänyt jossain vaiheessa ja vienyt jonnekin rakennusmateriaaliksi niin kuin monessa muussakin paikkaa siitä kohtaa sitten. Ja täällä on täältä terassilta niin kuin ton tyyppistä materiaalia. Tästä lähdetty. Mulla on tarkempia kuvia tuosta, mutta tuossa on noita, missä niitä on aukastu ja toi kohtaa se on, mihin nykyäänkin pääsee. Ja sitten Osmanagi osti tästä alhaalta pienen palan maata nyt 2017. Koska tosiaankin koko homma on yksityisomistuksessa. Mutta siinä huipulla pääsee, kukaan ei rahoita siitä, velota siitä. Tässä on nyt se kulma, mikä on kaivettu auki. Ja täällä on nyt sitten... Sieltä ihan alkua, kun ne on tutkinut sitä, niin tuossa on niin kuin eri kerroksissa. Että täällä on niin kuin 4 kerrosta silleen, että 4
5 senttiä betoni savea, 45 senttiä betoni savea, 45 senttiä betoni savea, 45 senttiä betoni. Ja sitten alempana on sillä, että on 90 vai 95 senttiä betoni savea, 95 senttiä. Sama paksuus, mutta vaan kahdessa eri kerroksessa. Noin niin kuin ladottu vielä niin kuin siellä alempana niin kuin ristiin. Saanko nopsaa, millaista tuo betoni on? Sanot betoni. Siinä ei ole sementtiä ollenkaan ja se on arveltu, että se on lämmitetty 500 asteeseen, että se on saatu noin vahvaksi. Ja itse asiassa tässä kuuluu tuollaisen RKL-raatiin ja meillä on siinä yksi kaveri, ketä on Jyväskylän ammattikorkeakoulussa opettamassa, niin se just sanoi kaksi vuotta sitten syksyllä, että se ei liittynyt tähän, niin hän sanoi, että Suomessakin tulee lopettamaan niin kuin sementtikäyttö. Ja siihen laitetaan muut materiaalit, että sementin käyttö lopetetaan, että se tehdään muusta aineksesta jatkossa. Ekologisista syistä, mutta täällä ei ole sementtiä. Mutta se on niin tehty, että se ei ole kiveä. On tehty. Ja tuolla niin niistä tunneleistakin kohta, kun tulee, niin moni on sit niistä arvellut tiettyä asioita, mutta mä kerron siitä sit myöhemmin. Ja tässä on tuosta just, mitä mä äsken kerroin, arvotu, että lämmitetty lähes 500 asteeseen. Tässä on nyt taas niin kuin eri henkilöprofessoreita, jotain täällä on jossain mainittu nimiä. Niitä on aika paljon tutkinut. Kerran oli siitä, taisi ollut Tuomaksen kanssa juttu jossain tai jonkun kanssa, että ketä on mitäkin tutkinut. Mutta kyllä siellä on aika paljon ollut henkilöjä. Tämä on nyt sen verran laaja homma, että mä en ole siihen asiaan perehtynyt. Ja tässä Osmanakin sanoi, että tämä on niin kuin bosnialainen tapa tehdä töitä, että yksi tekee, yksi selittää ja loput seuraa. Mutta tämä on kuitenkin sieltä alkuajolla. Että sen takia se on vähän hidastakin ollut. Mutta tässä on sieltä alkuajolta, kun on tutkittu nyt. Tässä on niitä laattoja. Nämä on nyt, ei ole sen mallisia, mutta täällä on niin kuin, tällä alueellakin niin kuin selvästi, näissä on tietyt mitat ja tietty paksuus se 45 senttiä. Kyllä niitä tosiaan näkyvissä, mutta tietysti tämä on niin kuin hirmu iäkäs, että 25-35 000 vuotta. Niin siinäkin ajassa jotain tapahtuu. Ja se, että minkä takia aina on saven välissä, niin siitä on epäilty, että niin kuin maanjäristys ei vaikuttaisi näihin. Siitäkin maanjäristysasiasta vielä sitten siihen tunneleisiin, jos mä muistan kertoa, niin kun tämä on kuitenkin alue, missä on maanjäristyksiä. Ja täällä on näistä, kun on aukastu näitä. Ja tässä on yksi paikka, missä on syvemmältä. Niin täällä on silleen, että täällä oli muistaakseni vain kaksi kerrosta. Tämä on aika syvältä. Tämä on siellä samalla alueella, missä nämä muutkin on, mihin pääsee katsomaan. Tässä on kuun pyramidilta näitä portaita. Että tästäkin nyt. Jokainen saa tehdä oman johtopäätöksen, onko ne luonnon tekemiä vai onko ne sitten joku fyysisesti tehnyt. Voisi olla karjaita. Se on voinut karjaa varten olla, että ne pääsee kulkemaan tästä. Tämä on melkein viittaa vähän samaan. Niin, kun se on 8 asteen kulmat, niin se voi olla katsottu sen verran loivempi, ne pääsee sieltä mäellä takaisin. No, se on. Toi täytyy kertoa. Ja tässä oli tästä, sen enempää tästä kaverista, mistä Tuomas puhuu, niin ollut täällä. Ja tässä on nyt näitä kuun pyramidin näitä laattoja. Ja tästä voi päätä, mä olin itse ollut katsomassa noita, mun mukana on ollut porukkaa kanssa. Näitä on monessa eri kerroksessa siellä. Ja näistä voi tehdä omat päätelmät. Mutta tässä on nyt kuun pyramidista, mitä on mistäkin taas löydetty, niin tämä on semmoinen alue, mihin niin kun pääsee. Ja nykyään tämän huipullakin, mutta sinne ei oikeastaan pääse, ellei tiedä sitä reittiä. Siinä menee yksi tie ja se on semmoinen niin kun yksisuuntainen, että täytyy aina toivoa, että ei tule ketään vastaan. Mutta se pinta on ton tyylistä. Ja mulla on tuolla omiakin kuvia sitten, niin mä osaan niistä paremmin selvittää. Ja tossa on keskikohdasta, kun tää on näin, niin se
viistää se tasainen osa niin kuin tuonne taaksepäin. Ja sieltä on kaivettu niin kuin alas tässä kohtaa, niin siellä on niin kuin kiveä, savea, kiveä, savea, kiveä, savea. Siis näitä on vaikka kuinka monta kertaa. Ihan täällä on aika tasasärmäisiä, tai tasareunaisia noin kaikki kivet. Ja ketään mun mukaan ollut on nähnyt nämä. Että kuvat ei ole nyt niin loistavia siitä, mutta joka tapauksessa. Tässä on niin kuin kuvia siitä silloin, kun ne on alkanut tutkimaan sitä. Ja sekin oli semmoinen, kun täältä jostain noilta nurkilta tutkittiin. Ja sitten tuli niin kuin kova sade, niin se niin kuin maavärmä taas peitti ne. Mutta siellä on näkyvissä niitä aika paljon. Tosi siinä on semmoinen, että tässäkin on yksi maanomistaja tässä välillä. Kun mentiin, niin se päästi tänne päin, kun tuli takaisin, niin se alkoi niin kuin pyytää rahaa ja sitten riitellä. Ja sitten sinne ei oikeastaan kukaan enää mene. Ne on jostain sodan jäljiltä, niin ne tavallaan ei ole ihan hyvässä kunnossa enää. Siis hermot menettänyt, että kun tullaan toisten tontille. Mutta tämä on tämmöistä. No tässä on sieltä ylhäältä siitä keskikohdalta, mistä mä näytin näitä äsken. Tossa. Toi kohta, toi kohta. Niin se on tässä. Ja siellä on kans, niin kuin näkee täällä, että ne on peittynyt savella silloin aikana. Niin tää on niinku tossa on tommoista niinku laatastoa, savea, sit kiveä, savea, kiveä. Tää menee, sanotaan, mä nyt tiedän 10 metriä, mutta tosi syvällä. Sit näistä on todettu, että siellä olisi kaikissa kammio, että on tehty jonkunnäköinen koeporas, että siellä on jonkunnäköinen kuninkaan kammio näissä kaikissa. Löytyisi tyhjä tila, tumulus mukaan lukee. Mutta tämä on mun oma kuva ja tämä on otettu siitä kuun pyramidin alareunasta. Nämä on silleen, että tämä on niinku 8 astetta näin päin, about 8 astetta näin päin, 8 astetta tonne päin. Ja noin 8 metrin välein on tällainen pykälä. Eli tavallaan kun tulee täältä, niin sitten nousee pieni pykälä, taas pieni pykälä, taas pieni pykälä. Niin on todettu, että se olisi sen takia mahdollista, että se, kun sataa, niin vesi johtuu siinä pyramidin keskustaan. Mutta minkä takia, niin sitäkään ei tiedetä ja se, että onko se tarkoitus se, mutta todennäköisesti. Ja tässä on myöskin silloin alkuaikoin, kun ne on kaivannut. Ja sitten tämä, kun tuli sade, niin se sitten ylhäältä niinku tuli savea siitä päältä peitti ne. Ja tässä oli just tästä, että kun oli siitä ajasta, että 12-15 000 vuotta sitten, niin nämä on peittynyt kaikki jonkun seurauksena kerralla 4-50 senttiä humusta ja savea, mutta joka tapauksessa jotain on silloin tapahtunut maapallolla, mistä nyt oli jo puhettakin eilen. Ja täällä on sitten aina joku, että esimerkiksi jotain, ketä on tutkinut sitä, mutta mä en ole tunne tietenkään, että niitä on niin paljon, ketä siellä on. Ja tässä on löytynyt tämmöinen kivi, ikä 6500 vuotta. Eli kyllä sieltä on löytynyt tämmösi, että joku on jotain värkkäillä. Se on ihan siellä. Näitä löytyy joka puolella vähän. Tuolla myöhemmin tulee vielä se selkeämpi. Karjainen tolpan päällä. Niin, nimenomaan joo, sekin. Joo, kyllä. No, sitten mennään tähän niin kuin pyramidien tarkoitus ja sitten toi, että tämä on niin kuin vertauskuvallinen homma, että siitä lähtee toi säde, mutta niin kuitenkin niin todellisuudessa se lähettää 28 kHz taajuutta ja siellä on ollut useita henkilöitä tutkimassa, kuten Heikki Savolainen, hieman palkittu äänituottaja ja edelleen on saanut pitää työpaikkansa, vaikka Heikki on radiossakin ollut. Se kilohertsiä, mä sanoin väärin jo, kilohertsiä. Niin se sanoi kilohertsiä, mä ajattelin. Joo, se on tuolla, joo. Välillä voi puhua tässä näin yhtäkkiä pehmeitäkin, niin kuin ikä ei ole liittyy. Joo, mutta tuossa on esimerkiksi, niin kuin, tuossa on nyt tuossa Lopunan Mitzrak, mutta sitten siellä on ollut toi myöskin,
Goran Marjanovic. Ja hän tutkija selvittää Belgradissa, niin Heikki Savolainen on käynyt siellä myöskin on kuvi, niin Teslan tätä, tai kuitenkin langaton sähkön siirtoa. Ja siitä on kuviakin oli Heikille, että tämä on semmoisia kavereita kuitenkin, että niillä on monennäköistä puuhaa. Mutta tämä on taas sitten Tumuluksen huipulta. Ja Tumuluksen huipullekin kun menee, niin oikeastaan kaikki löytää sen keskipisteen melkein niin kuin pelkän energia-avulla, että missä se on. Ja se on aika voimakkaan tuntunut se kun menee tuohon noin fyysiset, jos on vähänkin niin kuin sillä herkistynyt, että noin sen, vai mitä Paula kertoo? Joo, kyllä. Joo, että vaikkei niin kuin tietäisi muuten, että on mitattu jotain, niin sen aistii. Ja tässä oli tuo Goran Marjanovic Serbiasta, mikä tässä on toinen henkilö, ketä kanssa tutkii ja Tesla-asioita. Eli minkä takia lähettää Tumulus, minkä takia aurinkopyramiidi ja sitten sen lisäksi megaliitti siellä tunnelin sisällä, mihin mä kohta palaan tai siirryn tästä. Niin eli 4 metrin säteellä ja tulee 2,4 kilometrin syvyydestä ja sanotaan, että siellä on rautaa. No millain se on siinä laitettu, niin en ota kantaa. Mutta millain se yleensäkin, mikä luonnon muodostuma lähettää tämmöistä taajuutta, kun mitään laitteita siellä ei todennäköisesti ole missään. Sitten oli tästä 28 kHz, niin Kukulkanin pyramidi lähettää myöskin. Ja tästä Tseitseihuurtakin joku ainakin tietää, ketä on käynyt ultrapäivillä ja vaimo Desiree, molemmat tohtoreet, niin, ja NASAn kanssa tekee yhteistyötä. Niin, tämä on kyllä Osmanakin valokuvista, mutta hän on näyttänyt tämä sama, että tämä olisi tullut jonkun perheen, kun otettu lapsista kuvia, niin tosiaan useampi kuva ja yhdessä kuvassa on tämmöinen säde. Mutta silloin kun mä olin eka kerran ja siellä ja otettiin valokuvia, niin yksi kanadalainen kaveri sanoi, että tulkaa katsoa hänen komputerista, hän katselee näitä kuvia, niin tämä ei ole nyt, mennään sen verran taaksepäin, niin siinä näkyy olevina aura tässä valokuvassa hänellä. Ja sitten ruvettiin katsoa, niin monella näkyy tässä digikamerassa jonkunnäköinen aura, tai miksi sitä kutsutaankin. Sitten me oltiin aika hämmästyneet kaikki, että mistä se tulee. No. Paulillahan oli mielenkiintoinen kuva. Kerros Pauli sen. Tai jopa näyttää. Mutta voit rauhassa katsoa vaikka tässä. Mä laitan jotain muuta kuvaa sillä välillä. Niin. Mutta tosiaan, että tämäkin on nyt ihan toisella puolella maapalloa. Lähettää samaa sädettä. Miksi? Mikä on tarkoitus? Mä menen seuraavaan, antaa Paulin kattoon rauhas. Tuossa olisi jo. No niin. Tässä olisi sinne millä. Joo, näytetään tässä. Siinä on se oli semmoinen hassu juttu, kun me otettiin joka aamu semmoinen lohikäärmekortti, ja mä sain semmoisen kortin, missä luki, että mä löydän sateenkaaren päästä jotain ihmeellistä. Sitten tuommoinen. Mä oon sen kuvannut 3 eri suunnasta, ja se jokaisessa kuvassa on tulista, se lähtee siitä samasta kuvasta. No nyt. Ja mä en nähnyt kyllä sitä ennen kuin ilmalta, kun rupesin katsoa niitä kuvia, mitä tehdään. Niin, siinä oli se sateenkaaren. Tuoppas tähän kameraan. Joo, katos. Onko sopiva? Koska? Nyt on aika hyvä tehdä vähän heijastuksia, mutta joo, kyllä se siitä näkyy selvästi. Kiitos. Okei. Okay. Aina Pauli kertoo loppuun. Niin se. Nämä muuten nämä rakennelmat, niin nämä nyt ei varmaan liity siihen pyramidiin. Ei, ne mitä siellä on, niin siellä on jotain muutakin rakentelmaa, mikä on vähän uudempi. Et ei, on satoja vuosia takkaa, mutta siihen ei liity tämä tarina, että joku on käynyt myöhemmin rakentelemassa. No.
mennään eteenpäin. Ja tässä oli, Aleksanteri puhuu Klaus Donast muistaakseni jossain, vai ei kun Thomas. Eilen tuli keskustelussa. Joo, siitä jotain, joo. Mutta Klaus Donalo on ollut tämmöinen niin kuin armeijan käytössä oleva jonkunnäköinen en tiedä minkä aikainen, sitä ei tietoa. Mutta tässä on nyt näitä syvyyksiä, tai näitä, tässä on niin kuin aurinkopyramiidin tunneliverkosto tämmöisestä armeijan laitteella niin kuin tutkittuna. Ja tässä on nyt sitten kato, että vaaleasininen on 5 metriä, valkoinen on 10 metriä syvyydessä ne tunneliverkostot. Ja tuo sininen on 40 metriä, ruskea 70 metriä, keltainen 150 metriä. No sitä yhtä mä en näe, mutta se on 180 metriä musta ja punainen on 350 metriä syvyydessä. Ja siitä kun oli puhe, että ne yrittää löytää sitä luonnollista reittiä, että tämäkin voi olla, että jos mennään väärästä paikasta, niin tämä systeemi tuhoutuu, kun ei tiedetä, mitä varten se on tehty. Ja sitten toiseksi, niin kun mä kerron niistä tunneleista vielä tuossa, että kuinka paljon siinä on nähty vaivaa, niin minkä takia ne on peitetty, kun sinne ei niin kuin mitenkään juoste ole päästy sisälle, toistakymmentä vuotta sitä on kaivettu ja sitä ei ole edetty juuri mitään, niin kyllä sillä jotain todennäköisesti yritetään suojella, mutta tämä on vaan niin kuin veikkaus. Ja nyt mennään Raunetunneliin, siellä on aurinkopyramidin huippu, tuolla on Raunetunnelin suu. Tai itse asiassa on täällä. Ja tässä on sitten, kun ollaan sieltä, on sieltä sisältä, niin ollaan tuolla, kun oltiin yhdessä paikkaa, niin se on kuvaus sieltä. Niin, tämä on niin kuin labyrinttiverkosto. Ja tätä on nyt edetty 400 metriä tonne päin Linnuntietä, mutta sitten kuitenkin useampi kilometri on kaivettu. Ja täällä on niin kuin tuo kartta siitä. Tuolla on se suuaukko, nyt mä olin väärässä. Tuolla on suuaukko. Ja täällä on näet 2006, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Siihen asti nyt tämä kartta on piirretty. Että ei ole, sitä on nyt edetty tosiaan niin kuin 400 metrin päähän. Ja siellä on niin kuin, se on yritetty keskittyä, että mennään suoraan aurinkopyramidille päin vaan, eikä katsota niitä sivutunneleja. Mutta täällä on niin kuin löytynyt, täällä on tämmöinen munanmuotoinen monoliitti. Se on kans keräminen. Ja täällä on megaliitti K3, K1, K2 ja K5 on jossain näillä nurkilla. Mä kerron niistä sitten kohta enemmän. Ja täällä on, tai itse asiassa täällä on Healing Chamber, se on sen jälkeen, että se on täällä se K5. Mä kerron niistä sitten kohta enemmän, mutta näin. Tunneliverkosto on pitkälti tämmöinen holvikaarityylinen, mutta ei kaikkialta. Ja Heikki Savolainen on ollut siellä kanssa näitä sitten tutkimassa. Ja yleensä niin kuin voisi sanoa, että jos ei muualla aisti mitään erikoista kuin siellä käy, niin näissä tunneleissa oikeastaan kaikki, ketä mun mukaan on ollut about aika paljon ihmisiä, niin aistii jotain erikoista ja siellä jopa näkee jotain erikoista. Tässä on nyt, eli periaatteessa pyramidirakentajat olivat myöskin tunnelirakentajia ja periaatteessa se kiviaines, mikä täältä on alun perin otettu pois, kun niitä tunneleja on tehty, niin se vaikuttaa samalta kiviainekset kuin on siellä päällä. Tässä on nyt niin kuin noita pienempiä, niin kuin näitä sanotaan nyt monoliiteissa, niitä kevyempiä, megaliiteissa niitä isompia, niin tässä on tänne, tässä on niin kuin selvä kuori. Ne on niin kuin kaksiosaisia pääosin. Niitähän luonnossa muodostuu tuommoisen tunnelin sisällä helposti kanssa, että se on. Tässä on semmoinen matkakeskus, joku lentoasema. Anteeksi? Matkakeskus. Niin. Laskeutumisalusta. Kyllä. Ja tässä on tunneleja kans. Nämä on niin kuin säätiön omia, eli Häriksen ottamia kuvia sieltä. Ja tässä on toi sama tunneliverkosto, minkä mä äsken näytin. Ja
Siinä on jo oikeastaan kerroinkin. Mutta joka tapauksessa nämä tunnelit on peitetty noin 4600 vuotta sitten radiohiiliajoituksen mukaan. Ja tätä on kaivettu useita kilometrejä. Tämä verkosto on todennäköisesti kokonaisuudessaan niin kuin useita kymmeniä kilometrejä, koska siellä on siellä pyramidi sisällä. Ja sitten täältä on vielä 2,4 kilometriä tästä, mistä on tämä sisäänkäynti, niin sinne Linnuntietä. Ja sitten, että se on hyvin, niin kuin, voisiko sanoa, taidokkaasti rakennettu, että sinne ei pääse kovin helposti. Ja sitten on monennäköisiä versioita siitä, että siinä olisi niin kuin vedenpaisumuksen aikaan täyttynyt vedellä ja niin poispäin. Mutta mä näytän siitäkin kohta, että sekin on melkein mahdottomuus. Tämä verkosto, kun sitä on nyt kaivettu, niin periaatteessa sitten tuossa 2017 löytyi Raune 3 tunneli toiselta puolelta tätä, missä on tämä Raune 1. Ja sitten kerron kohta niistäkin lisää. Mutta tässä on nyt näistä sivukäytävistä, että kun ne oli täytetty eli niin kuin hiekalla. Eli täällä nyt näkee kiviaineksenkin tässä valokuvassa, että siinä on niin kuin sitä maata ja tämä on täytemaata, tämä on täytesoraa. Niin aina sivutunnelit on, niin ne on ladottu tämmöisellä kivivalilla, kun joku puhuu sitä, että jos on tullut joku vedenpaisumus tai joku tulva tai joku, että ne on täyttynyt vedellä, niin aika epätodennäköistä, mutta tietenkin mahdollista, että nämä kaikki sivuvallit, niin ne on laitettu kivillä sitten sen jälkeen, kun se on ensin vesi täyttänyt. Että sekin on tietysti mahdollista, mutta ehkä epätodennäköistä. Että ei pitäisi muodostua kyllä. Ja sitten se, että semmoinen, että kun nämä on täyttynyt niin kuin ihan tuonne ylös asti, siellä ei ole minkäännäköistä ilmanrakoa siellä ylhää. Ja nämä on nyt ollut niin kuin 4500 vuotta karkeasti. Ja voisi sanoa tuossa, kun jollekin kerroinkin sitä eilen, että jos meillä on omakotitalo tai vaikka teollisuushalli, mutta sanotaan nyt omakotitalo, ja se on maanvarainen laatta, mikä tulee päälle, mikä on 80-100 milliä, niin se täytetään karkealla kiviaineksella, ja sitten 20 sentin kerroksella ajetaan sinne lattialle tai maan päälle, ja tärytetään 20 sentin kerroksessa 400 kilon täryllä, 4-8 kertaa. Ja jos se on metri, niin se tapahtuu 5 kertaa. Ja siitä huolimatta niin kuin 2-3 vuoden päästä se voi laskea joku 10 milliä tai jotain. Mutta nämä pojat ja tytöt on joskus täyttänyt nämä tunnelit sillä lailla, että vaikka ne on 4500, niin se on yhteen painunut. Siellä ei ole minkäännäköistä ilmarakoa. Että sitten vielä niin sieltä on löytynyt niin kuin pätkiä, että sanotaan joku 10 metriä, että yhtäkkiä ei olekaan mitään täytehiekkasoraa. Mutta niissä kohdin onkin suorakaiteen mallinen lattia tai pohjalla niin kuin suorakaiteen mallinen tämmöinen kanava, missä on vettä. Ja sitten kun se kanava loppuu, niin sitten se alkaa taas se täytehiekka. Ja tuohon, minkä takia, ei ole mitään aavistusta kenelläkään. Ja sitten on vielä niin, että katsotaan seuraava kuva. Tässä oli näitä, kun on ajoitettu kylläkin Uppsalan yliopistossa tämä, mutta näitä, mitä on noista sieltä täytöaineksista löytynyt. Että se vaihtelee. Mutta se, että jos ajatellaan, että minkä takia joku on sulkenut tämmöiset tunnelit kilometritolkulla, ja sitten jos ajattelette, mikä niinku duuni siinä on täyttää. Ja sitten, niin kuin mä sanoin, että meillä kun tärytetään lattiaa tai maata, se on ylhäältä alaspäin, niin nämä on täytynyt tiivistää pystysuunnassa, eikä se ole silti pudonnut. Mitä tekniikkaa on neandertalilainen tai Lorenzi-ihminen käyttänyt silloin? Tämä on kuitenkin yllättävän nuori sitten. Se, niin, siis täyttö on. Joo, silloin sumerikulttuuri oli jo 3000 vuotta vanha Indus-laaksossa, niin jo niin kuin pitkään ollut kulttuuri tässä. Joo. Että toi 4600 vuotta, niin siinä vaiheessa uurin kaupunki rakennettiin.
rakennettiin ja silloin alkoi Induslaakson. Silloin on ollut vähän viisaampaa sakkia. Niin, mutta se on niinku ihan paikallisia sivilisaatioita. Joo. Hyvin pieniä kuitenkin niinku globaalisti. Suurimmassa osassa maapallo ei ollut mitään. Niin. Et, tota, niin et jos joku tämmöistä on tehnyt, niin ei meillä ole mitään tietoa siitä meidän sivilisaatiosta, joka oli siellä ollut. Ainakaan semmoisissa määrin, että olisi pystynyt tekemään mitään. Niin ja sitten se, että... Ihmisiä, metsästäjiä ja semmoisia on voinut olla, mutta ei mitään sitä. Niin. Ja toi tiivistystekniikka, niin sitä ei ole oikeastaan tänä päivänä. Mutta Heikki Savolaisen kanssa keskusteli siitä muistaakseni, että äänellä tämmöisen mahdollisesti olisi voinut pystyä tekemään. Että äänellä tiivistämään sen. Mutta missä on laite, miltä tiivistettiin? Siis vedellä pystyisi tiivistämään, jos olisi niin kuin ylhäältä alaspäin. Joo, ja hyvinkin. Mutta kun tämä on niin kuin näin päin tiivistetty, ja sitten kun se ei ole painunut yhtään. Ja se, että minkä takia tämmöinen duuni on tehty, että se mitä sillä suojellaan? Se on mielenkiintoinen. Niin, eli kun tämä on nyt tehty sillä lailla, että jos tästä ajattelisi, että kun on tullut Napoleon ja Hitler ja muutama muu tämmöinen henkilö, niin ne ei voi voinut juosta tuon, vaikka ne olisi jotain tiennytkään. Tosin niillä olisi ollut varmaan poveri sitten kaivatuttaa, mutta ei ollut tarkoituskaan, että löytää näitä ennen kuin 2005. Ja minkä takia ne on just tätä aikaa, ennen kuin tästä on nyt useampi esitelmä ollut, niin minkä takia niiden tarkoitus on ehkä nyt vasta ollut löytyä, että ne lähettääkin sitä. Ei se heti ollut tiedossa, että ne lähettää 28 kHz taajuutta, että se on tullut tässä vasta myöhemmin. Eli minkä takia tämä informaatio nyt vasta tulee esille? Sammut varmaan täyttänyt ne etukäteen, niin sitten sä löytänyt ne. Kyllä, on mun yksi henkilö esittänyt, että kaivettu nämä tunnelit ja sitten on käynyt tekemässä ne megalitit siinä, mutta mä en nyt täytä ensin, että jokainen saa päätellä, että kuka olisi tehnyt. Niin, tässä on nyt, siellä on sitten myöskin maalainen järvi siellä ja sitten mennään sen verran, mulla ei ole tässä sivuissa siitä, että Heikin tutkimuksista, mutta joka tapauksessa niin Heikki on mitannut ääniä siellä tunnelissa ja niin siellä ei ole, niin kuin, en muista taajuuksia, mutta siellä ei ole niin kuin, tavallaan 20 000 välillä niin kuin mitään. Eli siellä ei ole oikeastaan semmoista, mikä ihmiskorva kuulee siellä tunnelissa, ellei tipu vettä jostain katosta tai joku hiekanjyväinen tipu tai ihminen pitää itse ääntä. Se on täysin hiljainen paikka. Ja sitten, olikohan se niin, että täällä vedessä oli sellainen ääni oli erilainen, kun se oli niin kuin venäläismikrofonilla Heikki tutkinut. Mutta joka tapauksessa niin kuin Heikki oli lähettänyt niitä tutkimuksia jonnekin, niin ne oli, niin kuin, oli jostain mikrofonivalmistajakin tullut, että ei ole mahdollista. Eli fysiikallakin vastasi systeemejä, jonka niin kuin äänijuttui tuolla sisällä, sanoi Heikki, että ei pitäisi olla mitenkään mahdollista, mutta vaan on. Ja miksi? Sitä ei hän osaa selittää. Ja Heikki on aika hyvin äänistä kuitenkin perille, että muistaakseni kansallispalkkiin tuottaa musiikkia ja joka tapauksessa huippukaveri äänipuolelta. Materialisoitiin, dematerialisoitiin, jos puhuttiin myöskin malesialaiskoneen kohdalla, että olisi käynyt. Joo. Onko se sitten tiivistä vai hiekatyyppistä materiaalia, jota on haluttu tuottaa? Niin, sitä en tuohon osaa sanoa mitään. Mutta tämä liittyy nyt tosin tähänkin paikkaan, että Masaru Emoto on tutkinut Ravnetunnelin järven vettä ja todennut ne hyvin terveelliseksi ja laitoin ton aamulla tuohonkin ton lisää, kyllä muihinkin kohtiin vähän tarkenteli. Mutta siellä, siis hän ei ole itse käynyt sit, mutta täältä on lähetetty vettä sinne. Ja se on todettu, että se on tosiaan, no tän nyt varmaan kaikki tietää, täällä on näitä, että jos on niinku tapahtuu kiroillaan tai jotain, niin vesi muodostuu ihan erilaiseksi. Ja sitten kun on jotain hyvää musiikkia, niin se on tuommoinen kristallinmuotoinen. Tämä oli nyt hyvä kirja täältä saada. Mä olin todella yllättynyt, että se liittyy heti tähän esitelmään, mutta mä en kerinyt lukemaan sitä. Ja siinä on kaupunkiputkivettä.
tavallaan, että se on ton näköistä. Mutta noin nyt varmaan moni tietää, mutta vesi on kuitenkin todella puhdasta. Ja siellä on järvi maalainen. Tosin nyt nekin oli pitänyt sitten, piti yhtä aikaa ottaa vartija, kun joku oli lähtenyt sieltä tunnelin pitkin ryömimään, mennyt uimaan sinne järveen, niin nyt oli ollut pakko olla tulla rajoituksi. Et en tiedä, miksi oli keksinytkin tämmöisen. No, siinä on megalitti K1, 2006 löytynyt. Sitten on megalitti K1 on edelleen. Ja mikä näissä nyt sitten luonnonmuodostumissa on erikoista, on sillä, että niissä on niin kuin tekstiä ja nuolia. Ja tässä on yhden kiven tekstit. Ja toi voi olla väärin, mutta tämä on niin kuin todettu, että näissä on jonkunnäköistä esihistoriallista riimukirjoitusta ennen sitä olevia niin kuin kirjoitusmerkkejä. Että siellä on osa niin kuin riimukirjoitusta, mutta osa on jotain uutta. Tai paremminkin niin kuin tietysti vanhempaa. Mutta siellä on näitä, niissä kivissä on tämmöisiä kirjoituksia osassa ja merkkejä. Ja tässä on nyt tästä jonkunnäköisiä kuvia. Mutta tämä oli aika mielenkiintoinen, että Ralph Blum, olen yrittänyt selvittää tätä ja sitten saanut tämmöisen tekstin tästä kivestä, että niin kuin jokainen voi siis Lontoon murteltu selvittää, että tavallaan, että olemme sulkeneet tämän käytävät ja vartioimme sitä ja tulemme myöhemmin aukaisemaan tähtiportin. Siihen tyyliin. Mutta se, että nämä käytävät ei todellakaan ole tavanomaisia, siis itse käytävät, mutta mitä siellä tapahtuu ja muuta. No tässä on megaliitti kakkonen, tämä on muistaakseni noin 120-130 metriä tunnelin suulta. Tämä painaa 8 tonnia ja lähettää kans tuota samaa taajuutta. Heikki on itse tämän tutkinut, kun sillä on ollut maatutka tässä päällä ja se on todettu. Mutta tämäkin on kahdesta osasta. Ja täällä on muistaakseni muskoviitti ja kvartsi. Ja mä en muista niitä ihan kaikkia kiviä, mitä on todettu, että siellä on. Mutta näissä on epäilty, että nämä on niin kuin joku kartta tai joku vastaava näissä on. Mutta mullakin on mun kotisivuilla on siitä, kun mulla on videokuva, niin tässä niin kuin yhtäkkiä ponkaisee orpeja tuosta noin niin kuin yhtäkkiä lähtee. Ja tässä kun nyt kun tässä on niin kuin tänne meditointipaikka, niin kun muutama täällä on mukana ollut, niin tää on sellainen kuin hiukan hienot käsiä ja sitten keskityt ja laitat tuohon vähän irti kiven pinnan, niin yleensä alkaa tuntua semmoista niin kuin nipistelyä käsissä ja jonkunnäköistä energiavirtausta. Ja sitten, niin kuin joku henkilö sanoi, että Sam olisi noin itse tehnyt, niin 8 tonnia roudaa kotiin tärryy maine. Ja sitten ei tämä ole vielä niin kuin isoin, että ja millainen se on saatu lähettämään sitä taajuutta. Ja sitten se toinen juttu vielä, että nämä kaikki monoliitit, megaliitit, niin silloin eka kerralla, kun mä menin, niin Sam sanoi, että on jollain jotain heilureita ja viisureita, voitteko tutkia, että missä olisi niin kuin vesisuoni. Sitten tutki, että niin kuin hän halusi vain näyttää, että porukka ei hän kertonut mitään, niin kaikkien monoliittien ja megaliittien on ollut vesisuonien risteys, kahden tai useamman. Mitä tuohon sanoisi? Joku on tietänyt ehkä enemmän, mitä sinä aikana olisi pitänyt tietää. Et jos jostain niin kuin pystyy sanoa, että on erikoista, niin aikana. Tuossa nyt kvartsi, kalsit ja muskoviitti on niistä sisään. Ja niiden keramisten, näitä megaliitteja, näiden ikä on pitkälti yli 5000 vuotta, mutta sitä ikää ei tiedetä. Ja tässä on, kun se löydettiin silloin, niin siinä on niissä on niin kuin jalusta, ettei ne ole missään maan päällä, vaan niillä on tehty jalusta ja niillä on tietty asento. Ja tuossa on, että se on 230, muistaakseni se oli 130, siinä on pieni painovirhe, mutta se nyt ei sinällään. Ja sitten kun ne tunnelin käytävät, niin vaikka toi mismuodossin kuljettaa ja olisi vähän voimakkaammat jättiläiset, kun ne ei mahtuisi taas tunneleisiin, niin ei pysty kyllä nostamaan sieltä, eikä siirtämään niissä käytävissä.
että se on todennäköisesti pystytty täältä tekemään. Jonkun teoria on ollut, että tässä on ollut alempain maat ja ne on tehty siinä sitten täytetty, mutta mä tietysti voi kaikki sitä ajatella, mutta kyllä ne joku siinä värkännyt ja minkä takia, se on yksi. Ja tässä niin kuin näkee sitä laajuuttakin vähän siitä, tällä ei niin kuin, siinä monesti meditoidaan ja siinä aika paljon porukkaa yleensä käy. Ja tämä ei ole varsinaisesti välttämättä rikki, vaan siinä on niin kuin jonkunnäköinen, on mennyt, tämä on ehkä joku joen uoma tai että jotain niillä pyritään esittämään ja joku tarkoitus niillä on. Yksi on sellainenkin, että kun nämä lähettää, siellä on ne vesisuoneen risteykset ja sitten tässä on nämä monoliitit ja megaliitit ja se tunneliverkosto keräisi sitä energiaa ja kuljettaa sinne pyramiidin alle ja siihen tunneliverkostoon ja sitten se lähettää sitä, mutta tämä on niin kuin oletuksia. Mutta energia niistä muodostuu. Ja tämä on niinku megaliitti K5. Tämä oli silloin, kun meni eka kerran, tämä oli vähän aika siitä sit löydetty. Ja tämän massa on ainakin 30 tonnia. Ja tämä on yli 200 metri tunnelisuus. Että siinä sitten vaikka olisi mitkä kottikärryt ollut, niin ei ole ihan hetkessä syntynyt. Ja se on kyllä hyvin, niinku, ei tuo niinku esitä mitään, mutta tämä oli niinku sellainen, mihin mä... Minkä jälkeen niin kun sit mulle sanottiin, että kiranalainen ennustaja sanoi, kun yksi henkilö sanoi, että älä kerro, mitä nähtiin. Niin mä kyllä voin sen kertoa, mitä mä olen nähnyt. Ja sanoin, että joo, sun tehtävä on, Matti, kertoo ihmisille Bosnian pyramideista. Mä to ei pidä paikkaas, mutta en nyt kommentoi sitä. Mutta me tultiin tähän kohtaan 2014 maaliskuussa ja tota noin, kaveri sanoi, että tämä on niin kuin just lähiaikoina löydetty ja siinä oli niin kuin laudat tälleen risti. Se luki, että tutkimusalue pääsy kielletty, mutta siihen sai mennä ja ihan pimeät oli. Alettiin ottaa kännykkäkameroita tästä valokuvia. Tämäkin saa uskoa tai ei tarvitse uskoa. Alettiin ottaa kännykkäkameroja valokuvia. Kaveri videokuvassa ja mä otin valokuvia, niin täältä alkoi nousee semmoisia. Sanotaan valo-olentoja täältä näin niin kuin 2-30. Se täytyy ihan valoltaa koko tila. Se on niin kuin tämän, lähestään kokoinen kuin tämä huone. Niin sieltä nousi niitä ja mä, oi hyvänen, mikä tämä juttu on. Ja sitten sit niin kuin mun edestäkin meni tämmöinen pääkallon kokoinen, niin kuin se leijaili tästä niin kuin mun edestä. Mä katsoin, että mikä... Siis vähän on niin kuin hämillään, voisiko sanoa. Ja mä olin just ollut 5 viikkoa sitten Diana Cooperin luennolla ja se puhui orpeista tämmöistä valpenoa, niin siinä jos puhutte, että ei tämmöisiä kato. Mä olen kuvannut niin kauan, että mä en ole koskaan tavannut ja sitten mulla oli kamera, mutta mä näin ne omi silmi ja kaveri kanssa. Ja tämäkin on sitten sillä lailla, että kukaan ei uskonut Matti Saloa tästä asiasta, paitsi ne, ketä siellä oli silloin. Mutta sitten Jacek Hurtak tuli Helsinkiin ennen justiin. Ultrapäivien luento olisiko ollut sitten 2014 tai 2015. Ja mä Jacek Hurtakilta sanoin, kun se puhui näistä valo-olennoista, extraterrestrial ja ultraterrestrial ja näin poispäin. Ja kuka on kuunnellut Hurtakin luentoa, niin tietääkin asiasta varmaan. Niin mä sanoin, että mä olen tavannut täällä, tässä paikassa, niin Jacek sanoi, joo, hän on käynyt myöskin, hän on ihan saman. Hänellä tuli ihan sama eteen ja sitten Desire oli sieltä takana hänen vaimonsa, että hän, myöskin hänelle, että hän on, tämä on hänelläkin. No sit Matti Salokin oli nähnyt sen jälkeen. Mutta joka tapauksessa tämmöinen. Ja sekin oli ovella, että kun näin ja otin kännykän, niin se näyttää ihan erilaiselta siinä. Eli se oli tämän tyyppistä, kun oli kännykäs. Ja sitten se, että niin ne tulee kameraan, ja se mä voin sanoa, että ei ole mainos, mutta vanhoihin Samsungeihin tallentuu aika helposti. Joo, mutta uusiin taas ei, eikä uusiin kameroon, niin ei tallennu. Siis niitä, kun sä kuvat, niin sieltä niinku lentää niitä orpeja, ja ne tallentuu siihen videolle. Ja varmaan osa, ketä on huomannut sen. Ja sitten, että ilmeisesti nämä vanhat kännykät, tallentaa eri valon taajuutta kuin uudemmat tai jotain vastaavaa. Mutta sitten kun mäkin otin niin kun Nikonin järjestelmäkameran, että on se ihan uuden, niin ei ensimmäistäkään orbii niin. Tai sitten ne ei hyväksy uutta tekniikkaa.
mut näin kuitenkin. Niin se, joo, sekin voi olla, mutta ei sen enempää vaihdosta. Mut todella näin. Ja sitten niitä voi sillain tulla, kun mäkin olen kuvannut, niin sanotaan, että tuossa on niinku tunnelin pää, se on sivutunnelin pää, ja kuvat tästä kameralla, niin se tulee täältä seinästä. Suoraan umpikujasta lähtee niinku orbi, ja se tulee sinuun kohti, kun se tulee ennen sinuun, niin se kiertää sut. Ja sitten on sanottu, että se on pöly, mutta pölyhän tekee yleensä sillä kun se tulee vasten, niin se kiertää. Eikö se ole? Se on kans. Se on ihan luonnollista. Niin. Ja mun mielestä se saisikin olla niin kuin koton siivoon niin, että ne kiertäisi kaikki vaikka koko kämpän, mutta ei välttämättä tule. Joo, tossa. Sitten tunneleiden lämpötila aina 12,5 astetta. Happea 20,4 ja ilmankosteus 85. Ja tunneli on vaan yksi suuaukko. Ja sitten kun siellä on sisällä, niin siellä, niin kuin luuli, siellä on todella hyvä ilma. Ja vaikka olet siellä perään niin kuin mennyt niin kuin 400 metriä, niin ei siinä ole mitään eroa. Tai itse asiassa siellä peremmällä on aina vaan parempi olla melkein. Ja sitten muutamia on ollut, kun on ollut suljetupaikan kammo, tai mitä sitä sanoisi, niin ahtaapaikan kammo, niin on sanonut, että voisiko sillä lailla, että mennään varovaisesti, että mä saatan sitten pois. Mä että kyllä se käy. Mutta sitten kun ollaan menty, niin mä kysyn, joo ei minkäännäköistä. Ei minkäännäköistä pelkotilaa, että tota, siihen, niillä henkilöillä, eikä käytännössä muillakaan. No, sitten on todettu silloin alkuaikoin jo, että sitten negatiivisten ionien määrä siellä perällä on noin 18 000 yksikköä per kuutiosenttimetri. Ja talvella on enemmän kuin ihmisiä. Jos siellä on ollut paljon ihmisiä niin kuin päiväaikaan, niin se on iltaisin niin kuin vähän pienempi. Ja tota, käsittääkseni suolahuoneissa ja tämmöisissä niin kuin on just negatiivisia ioneja. Sitä määrää, mitä niissä on, niin sitä mä en tiedä. Mutta sen saman takia, homman takia niissä käydään. Ja täällä on tota, jotain arvoja nyt. Tuolla on niin kuin huoneissa toimistoissa 25-100 yksikköä. Los Angelesin 100, kaduilla kaupungissa 25-450 kylissä. 1800 vuorilla 5000 ja niin poispäin. Ja tuossa on nyt, että mitkä määrät on ollut missäkin kohtaa. Tuossa se K2 oli 180 metriä eikä 230. Se ei ollut nyt suurta merkitystä. Mutta nyt kun ne niin kuin pääsi joutuisammin kaivamaan, että ne on mennyt se 400 metriä, niin ne oli nyt viime syksyn, niin ne oli 55 000 yksikköä se. Se negatiivisten ionien määrä on kasvanut suunnattomasti. Mitä enemmän ne on kaivannut, sitä suuremmaksi se on tullut. Ja siellä on, mä nyt kerroinkin, jo erinomainen ilmasto ja ääni, jota ihminen ei kuule. Ja Heikki on sieltä tutkinut. Ja sitten jos joku ei ole sitä kuullut, niin se löytyy kyllä Yle Areena. Puhe, Perttu Häkkinen, Bosnian pyramidit, elämän väärin muista, että se on siellä edelleen. Perttu on poistunut tästä fyysisestä hommasta, mutta varmaan on paikalla nytkin, että tarkoitan Perttu Häkkinen nimenomaan, ja hän oli paljon näiden kanssa tekemisissä tämmöistä henkistä asioista. Mutta joka tapauksessa niin kun ilmasto on hyvä ja näin poispäin. Ja sitten ihmeinen raunitunneli. No, tässä on yksi esimerkki, että tunnelis tunti päivässä, niin saa yleensä ihmisen elimistövoimaa paremmin. Verenpaine ja veren sokeri normalisoituu monella. Saattaa palata, toisilla voi jäädä pysyväksi. Osalla allergiset oireet vähenevät tai poistuvat kokonaan. Esimerkiksi mulla oli siitepölyallergia niin about toistakymmentä vuotta, että mä jouduin syömään antihistamiinia. Sen jälkeen, kun mä olin silloin eka kerran täällä, niin me oltiin joku tunti kaksi kerralla ja useampaan päivän, niin mulla meni niin kuin melkein vuodeksi, että mä tarvinnut antihistamiinia. Sitten nyt on ollut jo monta vuotta, että ei mulla tarvinnut ollenkaan syödä antihistamiinia. Ja sitten niin kuin
sitten tarinoita, ja itse kuulenna siellä paikan päällä oli, on ollut, että yksi tarina oli, että jollain oli keuhko oli niin kuin jotenkin sairaus, että se oli niin kuin, sen tilavuus oli pieni, ja kun se oli täällä ollut jonkun muutamin päivin, niin se tilavuus kasvoi, keuhkojen tilavuus, mikä oli sairaat. Ja se, että mäkin koen toisinaan, ei joka kerta, mutta jos mä menisin, että mä olen 1,5-2 tuntia eka kerralla, kun mä tulen ulos, niin mun pitää istua, en pysty ajamaan autoa, en mä pysty kunnolla puhumaan, ja moni tietääkin sen. Mun pitää vaan istua, että mä olen jossain muualla. Mä olen ihan saletti, että jotain elimistössä tapahtuu, mutta sitä ei ole mitattu kertaakaan. Mutta nyt siellä on, että nyt pitäisi pystyä mittaamaan verenpaineen ja verensokerit ja tämmöiset ennen kuin menee tunneliin ja jälkeen tunneliin. Ja sitten siinä on ne, että ihmisen aura on todettu, että ihmisen aura korjaantuu. Tässä on toi Kirillianovomin menetelmä, niin kun on tutkittu, niin se aura on parantunut. Sami sanoi, että häneltä tutkittiin, että oli jossain jalassa, oli, en mä muista, oliko tämäkin Samista vielä, että siinä oli kato, joku aukko täällä, mutta sitten kun se tuli, niin se oli korjaantunut. Se oli tunnin tai kaksi siellä, niin se oli korjaantunut. Ja sama oli siellä, niin kun, miksi on näin, niin aika vaikea sanoa. Mutta semmoinenkin oli viime marraskuussa kuulin, kun niin ensinnäkin viime vuoden keväällä niin oli semmoinen henkilö, en mä sitä yhtään nimeä tiedä, mutta se meni niin sanotulla rollattorilla, semmoisella vähän vanha-aikaisella, se oli huono kunto. Mä aina morjestelin silloin, kun me oltiin aina päivittäin siellä. Ja nyt mä näin, kun me oltiin marraskuussa siellä, Paula ja sitten osa tästä oli mukanakin siellä, niin mä kysyin häneltä, että millainen nyt voi sanoa, että paremmin, mutta ettei vieläkään niin kuin terve ole. Mutta mä en kysynyt, että mikä hän oli, mutta nyt hän käveli jo ilman sitä ja hän käy päivittäisiä. Ja sama oli, niin se oli kans marraskuussa, niin syksyllä, niin oli henkilö, kun multa alkoi yhtäkkiä keskustelemaan, että mistä mä olen ja jotain. Sanoin, että joo, että hän käy äitin ja hänen vaimo ja tyttären kanssa, siellä usein, että hänen äitillä on diabetes, ja se käy siellä, niin se voi aina paremmin sen jälkeen. Ei ne ole mitannut mitään, mutta äiti sanoo, että voi paremmin, niin he menee sinne ja se ottaa kengät pois jalasta ja pistää suoraan maahan. Vaat mullakin on verensokeri niin kuin toisena korkeus, että ota kengät pois jalasta ja kokeile ja laita siihen. Se, niin kuin siis kun mä olin siinä joku tunnin, niin se siinä selvästi niin kuin tuntui paremmalta, mutta oli miten oli, niin sitten se sama kaveri sanoi, että hän tapasi tässä justiin hetki sitten niin semmoisen naisen, kun, tai ei ollut, oli aiemmin tavannut, ketä oli Belgradista tai Sarajevosta, ja silloin oli leukemia, siis tämä on nyt vaan mitä mulla on puhuttu, ja se kaveri ei liitty millään tavalla kaupallisuuteen, hän oli vaan käymässä äitiskaan. Ja noin leukemia, ja mitään konsteja ei ole löytynyt, että millään voisi parantua, ja hän oli kuullut tästä, ja hän tuli sinne. Ja ensin, oliko se sitten ollut pari tuntia päivästä jotain, en sitä muista sitä aikaa. Sitten kun tuli ilta, niin hänellä tuli hirveän migreeni, pääsärky. Mutta hän, kun muuten ei tullut tämmöistä niin kuin normaalista, niin hän menee huomennakin väkisin sinne, vaikka oli pääkipeä. Koska tämmöistä muutosta ei ole hänellä tapahtunut ollenkaan. Ja sitten oli taas pääkipeä, mutta ei niin paljon. Ja kävi hän viitenä päivänä siellä. Ja sen jälkeen oli hän tehnyt kilometrin vai kahden kävelylenkin pystynyt tekemään, eikä koskaan sitä ennen nyt sen sairauden aikana, kun oli ollut pahimmillaan. Että minkä takia, ja tämä kaveri kun kertoi mulle, niin se ei millään tavalla, se oli ihan joku tavallinen kansalainen, ketä halusi kertoa tämän. Ja todenperäisyydestä mä en tiedä, mutta ei ole epäilystäkään siitä, että olisi nyt valehdellut. Eli jotain ihmeellistä täällä tunnelissa tapahtuu, oli homma mikä hyvässä. No, mennään sen verran. Menen taaksepäin kuvissa. Olisi voinut helpommallakin löytää, mutta mennään nyt kuitenkin tätä kautta. Tuolko on toi sisäänkäynti. Ja tuolla on aurinkopyramidi periaatteessa. Tässä on tänne laakso. Ja sitten täällä on senne rinne. Niin 2017 about löytyi täältä samalla korkeudelta tunneli täältä vastapuolen rinteestä. Ja
Löytyykö se sattumalta tai ei, niin sitä mä en muista enää, mutta joka tapauksessa niin se oli Raune 3. Olisiko tämä porukka muun mukaan siellä vai ei, niin ei ilmeisesti. Mutta tässä on kartta siitä. Tai itse asiassa siinä oli Raune 2, mutta sitä mentiin, niin siinä oli joku sulkukivi, niin ei mennyt siitä, mutta sitten löysin tämän kartan, niin 2017, niin uuden tunnelin. Ja toi on nyt se tilanne huhtikuu 2019. Et about vähän yli vuoden vanha. Ja tämä on nyt niinku tavallaan uutta tietoa. Tässä ei ole uutta ja uutta vanha tunnelia, se on kylläkin. Mutta, ja tässä on sieltä tunnelista. Nyt kun sitten sanotaan, että ei, siellä ei ole ketään tutkijoita ja yleensä muut, niin tässä on geologi Richards ja tässä on arkeologi, ketä sieltä työskentelee. Ja silloin Sam pyysi minua, että jos et mene sinne vaan kysyä Richardsin aikaa, tämä ei ole yleisölle vieläkään kyllä auki. Niin ne tutki tätä niin kuin aina pienellä alueella ja sitten sieltä oli löytynyt sitä sun tätä, mutta jotain elämänluita ja muutakin. Mutta täältä ei ole vielä hirveän paljon tietoa. Mutta sanotaan, että uusi löytö sinällään. Näitä kuvia en ole koskaan ennen näyttänyt kenelläkään eikä tämän pääse kyllä vieläkään tähänkään tunneliin, siis yleisö. Ja sitten mennään sitten sen verran eteenpäin, että marraskuussa 2019, kun menimme viime vuonna, niin saman päivän löytyi Raune 4, just kun mentiin. Seuraavan aamun mentiin Raunetunnelille ja siinä alas mä kysyin, että se on semmoinen just tullut, että se on siellä alhaalla, siellä laaksossa. Ja sitten me mentiin, he oli mukana. Mennään alas, niin Sami tulee auton kanssa sieltä ja morjestaa. Sanoit, joo, mun jotain jutella, että menkää katsoa, että jos löytyi eilen Raune 4. Ja Raune 4 löytyi, ei yhtään sattumaa. Siellä on puistoja semmoista, että siinä on Elena, muistaakseni, vai Elina, mutta sinne suuntaan kyse. Niin on oppaan siellä, niin Elina, hän oli mennyt katsoa, että siinä, että kato puiston penkkeet, tohon voisi olla hyvä kato, että saadaan lisää penkkejä, että voi porukka vaikka aterioida sieltä tai istuskella. Ja sitten se otetaan siitä, vähän kaivataan tuosta siitä rinteestä. Kaivinkone tulee ja kaappas. Saman tien tunneli siinä kohdalla, kun se veti kaivinkoneelle 50 metriä tunneliin vapaan ilman täyttämään. Mitä tuohon voisi sanoa? Ehditty toistakymmentä vuotta. Sitten laitetaan tuohon toi. Nyt toi. Mut sitten se oli siinä peitetty kyllä, kun me mentiin, että tietenkin sinne ettei siinä mene ketään ja eläimet ja muut. Mutta tuossa hän löysi oppaina sieltä ja sitten tuossa vielä, niin siinä on Sam, siinä on Richard, geologi, arkeologi ja sitten niin tämä oli jonkunnäköinen nokkamies siellä ja tämä nainen oli vapaaehtoisten joku johtaja siinä, mutta ne oli kuitenkin siinä nyt kaikki sitten. Ja tässä niin kuin mennään, se löytyy sieltä mun kotisivujen videona, sitä menee tässä nyt eka kertaa sinne tunneliin, tai eka kertaa, mutta tällä ei kuvattu, ja tämä niin kuin kirjataan, sitten kerrotaan siitä tunnelista. Siellä on myöskin näitä sivukäytävässä näitä samoja juttuja, vaikka tässä on vapaata, oli niin kuin kymmeniä metrejä, niin silti täällä on taas sivukäytävässä niin kuin tämä ladotut kivet. Et kun ne sattuu siihen sitten kaappaamaan, niin onko sattumia, niin todennäköisesti ei. Ja sitten se, että kun on ollut, onko tällä alueella näkynyt, sanotaan vieraan sivilisaation aluksia, niin toiletin merkki on tämmöinen, että tämä on niin kuin sukupuolineutraali. Ja siellä todellakin on näkynyt. Mutta sitten tästä on ollut paljon kritiikkiä, että on niin kuin todettu, että 2017 kesällä täällä että skalaria aaltoi aurinkopyramidi. Ja sitten juuri tästä oli kyse eilen, kun joku kertoi, että kommunikointi täältä jonnekin muualle on nopeampaa kuin valonnopeus. Ja Sam kertoi tätä niin, että
jos me lähetettäisiin täältä niin kuin informaatio sinun pitkäpartaisella miehellä universumin keskustaan. Niin kuin täältä lähetettäisiin signaalia saadaan takaisin, niin meilläkin on täällä jo pitkä parta. Mut jos se lähetetään skalaria-alueelle, niin informaatio on heti perillä. Eli onko tämä informaation välityslaite vai mitä? Tästä oli nyt eilen juttu tästäkin, että mahtaisiko ne olla näitä, mutta jonkunnäköisiä energiakoneita ja lähettävät. Eli siis minkä takia, niin tätä on aika vaikea niin kuin kenenkään ilmeisesti tietää. Ja tässä on näitä enemmän näitä luonnonmuodostuksia. Tämmöisikin on aika paljon, moni löytää luonnosta. Ja siellä oli toi myöskin. Ja tämä on nyt tietysti varmaan jo vahinkoskat on joku raaputtanut siihen ja nämä myöskin. Mutta mä muistaisin, että tässä oli Klaus Donal, tai ei se ollut Klaus Donal, mutta jolla oli kirjasmerkat, kun sieltä oli löytynytkin, siinä oli Orioni myöskin muistaakseni siinä. Mutta tämä on nyt mun ulkomuistista. Mutta meinaa, että tavalla tai toisella, niin tähtiin saattavat liittyä kaikki täällä. Pyramidijutut. No tuossa on jonkunnäköinen, voisiko sanoa, topografikartta siitä aurinkopyramidin alueelta. Ja tässä on säätiön tai Samin ostamaa maata, mistä mä kerroin, niin se pinta on tämmöistä siinä. Niin täällä on kristallijoukos täällä näissä niin sanotussa betonissa. Löytyy kristalli. Ja tässä on nyt Härriksen ottamia kuvia talvella. Siellä näkyy hyvin se aurinkoterassi. Ja sitten tässä on pieni suurennus orbista, mikä on tunnelista kuvattu. Niillä on melkein kaikki saa siis kännykkää niitä orpeja, kun lentää. Mutta välttämättä uusilla kameralla, niin kuin sanoin, ei. Ja tässä on seuraa, tästä tietysti voi olla kritiikkiä, mutta mitä on valokuvassa? Tämä oli, oliko se Belgradista joku poika ottanut, kun se oli käynyt niin nämä kuvat. Siis tästä voi olla kuka vaan mitä mieltä, mutta et onko tehty vai ei. Mutta joka tapauksessa kameraan tulee orbeja, mutta silmin välttämättä et näe. Jos näet silmin, niin näyttää kameras erilaiselta. Ja näihin liittyen, siis tämän mä olen saanut sieltä, koska heillä on se, ketä oli mukana, niin oli ottanut tänne, ne oli antanut heti niille. Ja tästä saa olla ihan mitä mieltä vaan, mutta tähän liittyen kuitenkin yksi ystäväni oli ollut siellä aikanaan ennen minua. Ja oli siellä pyramidin huipulla ja sanotaan tuolla päin on moottoritie, niin sanotaan etelään päin. Niin oli ollut ukoilma, niin hän näki pilven sisällä pilkkuvaloa. No siinä ei nyt vielä ollut sinällään mitään erikoista, mutta sitten hetken päästä tuli siihen puolen väliin myöskin valoisin pilveen, mikä vilkkui ihan samanlaisesti niin kuin molemmat. Pienen päästä tuli kolmas valo, melkein päällä pyramidi, ja kaikki kolme valoa vilkkui ihan samaan tahtiin. Ensin ajattelin, että se liittyy siihen UO-ilmaan, mutta kolme valoa vilkkui samaan aikaan. Ja sitten se, mikä tuli ekaksi, niin se alakkas vilkkumasta. Sitten se keskimmäinen lakkasi vilkkumasta ja viimeiseksi se viimeinenkin lakkasi vilkkumasta. No, siihen voi kuvitella mitä vaan. Sitten ystäväni Hanne Keller, mikä asuu vastapäätä tästä. Sanotaan näin, että tuolla aurinkopyramidi, niin hän asuu sen Foinitsajoen toisella puolella toisessa kerroksessa vieraili hänen luontaa monta kertaa ollut, mutta siellä oli silloin eka kerran. Mä kysyin, että oletko sä nähnyt missään tässä ufoi. Se oli yksi kesäkuu. Niin hän sanoi, että joo, että tässä aurinko ja rakkauden pyramidin välissä yksi huhtikuu oli yksi. Periaatteessa tämä on sitä samaa aluetta hyvin lähellä. Ja siinä oli yksi, hän näki niin kuin paljon silmiä. Ja sitten oli mun mukaan yksi ryhmä, kun oltiin Sarajevossa. Ja nyt joku puhuu, että Orioni eilen, vai mikä edellispäivänä, että Orioni oli jossa katsoi, että tuossa taivaalla on Orion, niin sitten yhtäkkiä ne olikin niin kuin lensi. Sun joo. Niin me katsottiin Siriusta.
Sirius Sarajevon keskustassa, missä on ne kaivo, semmoinen Panama-merkki. Ja katsottiin sitä, ja yksi kaveri näki, että siitä nyt lensi joku siihen, ja mä sanoin, että toi on Sirius. Ja sit siinä alkoi tapahtua merkillisiä asioita, ja lopulta niin kuin kolmen vai neljän naisen kameraan, niin kaikkiin tuli niin sanotusti kolme valopistet, niin kuin olisi joku aluksen alo ollut kolme valoa. Ja ne oli kaikkien neljän kamerassa. Ja yhdellä oli sinertävä tämmöinen tässä niin kuin täällä oikeassa laidassa, minkä mäkin näin sen kameran, niin kuin siinä, kun se on digikamera siinä, niin mä näin siinä, mä luulin, että se oli joku merkkivalo, mutta se oli siinä valokuva. Nämä on nyt kaikki olettamuksia, mutta sanotaan, että eri valontaajuuksia voi olla ja tästä voi kuvitella ihan mitä vaan ja tämä voi olla trikkikuva tai mitä, mutta nämä, mitä nyt kerroin, niin nämäkin on sieltä tapahtunut. Ja sen lisäksi vielä, että pyramidiin liittyisikö UFOi, niin mä sanon senkin, kun olin norjalaisten kanssa Kiisan pyramidilla joitain vuosia sitten, niin, tai pari kolme vuotta sitten, niin kattelin tonne päin ja mun ystävä oli siinä, niin kuin, tai kaikkikin olivat, niin kolme, neljä naista. Katso tonne päin, että siinä lensi joku kirkas valo, että oliko se UFO, sä tein hetiä. Mutta sitten alkoi uimaalta, porukka alkoi puhumaan, että ja näytti taivaalle, ja ne puhuu eri kielillä, koska ne oli eri puolet maapalloa porukkaa. Ja sitten tiedätte, että kyllä se niin saattaa olla. Että tästä nyt näkyy, me ollaan kaksi pyramidia 700 metrin päästä Keopsista, ja mennään hotellille, niin Zetil Andreessen meidän matkanjohtaja sanoi, että näikö sä Matti sitä UFOa? Mä sanoisin, että mä en nähnyt, mutta nämä muut näki, että mä katsoin vain eri suuntaan. Mutta ei, mutta se on niin kuin, että mun kaverei, että ei ne nyt sitä taatusta valehdella. Zetilainen sanoi, että heitänkin tässä 10 yli sen, yli 10. Ja sitten niin kuin alkoi sillä lailla niin, että me kaikki niin kuin suurin piirtein meditoitiin tai on ihan niin kuin jossain muualla maailmalla. Mutta sanotaan, että ne tapahtui Giisan pyramidille. Ja täältä mä en ole nähnyt kummassakaan, mutta sanottaisiin näin, että liittyykö näihin pyramideihin UFOja, niin sen mä voin sanoa jo, että liittyy. Kuka ne on rakentanut, niin se on edelleen arvoitus niin kuin ollut aina. Ja sitten sen verran, mitä mulle ei ole itse asiassa, tässä ei ole kuvaa, mutta PIP-kamera, mikä se ikään onkaan todellisuudessa, niin sillä mitattu, niin just tämmöisessä pyramideissa se energia, niin kun näkee, niin se nousee niin kuin pystysuuntaan. Ja periaatteessa, mulla ei ole tässä nyt niitä kuvia, mutta tuli vaan yhtäkkiä mieleen, ja tämä terassiltakin nousee jonkun aikaa pysty. Mutta kun menee pidemmälle, niin se energia on vaakatasos. Ja kun otat muualta, missä ei ole näitä tämmöisiä vastaavia tumulusta tai muuta, niin se energia on vaakatasossa, ja sitten näissä pyramidia ja näiden kohdalla se on niin kuin pystytasossa. Eli se pystytään todentamaan mittareillakin. Mutta sitten tietysti niin kuin vähän niin kuin vissi Aleksanteri ja Tuomas molemmat sanoivat, että aina joka osa-alue vaatisi oma esitelmä. Mutta joka tapauksessa niin myöskin niin. Ja tämä on nyt kuviteltu, että minkä näköinen se olisi ollut alun perin. Ja se, että kuitenkin, että mitä Bosniassa on yleisesti, tästä nyt laitan kuitenkin, Stolakis löytyy sieltä alempaa, niin tämmöisiä. Tästä on ollut aavistus. Nämä on kerätty yhteen paikkaan. Näitä on ollut pitkin aluetta. Että nämä olisivat mahdollisesti semmoista paikkaa, missä maassa on energiapiste. Tai tälleen, että ihminen voisi käydä sitten, laittaisi kädet siihen ja saada energiaa maasta. Mutta se on oletusta. Mutta muuten vain yleisesti sieltä kertoi näistä asioista. Ja sitten tässä on megalitti kyllä Dawson ja Wikipediassa on tämä normaali niin kuin tuommoista kreikkalaistyylistä rakentamista, niin siitä olen hiukan eri mieltä. Että miltä noi rakennelma vaikuttaa, mistä olette nähnyt tai kuullut tai onko kenelläkään aavistusta, mistä päin on rakennettu näin, kun nämä kivet on ladottu. Missä päin? Niin. Tällaista polygonirakennelmaa niin. On vaikka kuinka monessa paikassa. Niin, mutta perus aika paljon. Mut nämä löytyy niinku ihan niinku Etelä-Bosniasta ja sieltä niinku vuoren päällä. Ja sitten
se, että miten nämä on rakennettu, niin tuossa vieressä on siis kaikki kuvia, kun tämä periaatteessa nyt oli pyramides, niin siinä on semmoisia kulmakiviä, joka on 8 tonnia painaa. Ja sitten tuossa, tämä ei ole järjestelmän mainos, mutta kortti menee ton verran siinä väliin, vaikka se näyttää, että se menisi niin kuin tonne. Niin millä ne on tehty ja ladottu paikalle. Tämä on tavallaan niin kuin muovailu vahaa ja sitten laitettu, ne on aivan tiiviisti toisiksi. Siis, että mikä on se tekniikka, milloin on niitä silloin tehty. Kuulitko, että siitä saa rahaa sitten selvästi? Ei ole. Mä kokeilin, mutta en tehnyt S-ryhmällä valitusta. Joo, sanotaan näin, että tästäkään ei olisi aika vähän ollut teksti, että myöskin Bosniassa on tämmöisiä. Ja sitten, mikä tässä nyt ei ole kuvia eikä silleen, niin siinä, missä on, no mennään nyt vielä tänne, että nämä on taas Tsavidovitsissa. Mä olen laittanut graniittipallot, mutta itse asiassa Tsavidovitsissa on jo graniittipalloja, mutta Banja Lukas on graniitissa näitä palloja. Ja nämä on sitten vielä, että nämä on niin kuin man-made, että tämä ei ole mitään kiveä, että se on niin kuin, joku on ne tehnyt. Ja sitten mikä suurin on, mikä oli kyllä MTVn jossain nettiuutisissakin, oli muutama vuosi takaisin, niin tässä samalla alueella, täällä on siis todella paljon tällä alueella niitä palloja, niin se on 3,2 metriä halkaisia ja painaa noin 40 tonnia. Ja se kaveri se löysi sillä lailla, että se oli naapuritontilla kaivamassa. Ja sitten tuli tämä pallo sieltä eteen. Ja sitten se näytteli sitä omalta tontilla, mutta se on naapurin tontilla se kivi. Nyt hän on saanut rahoitusta ja sit se tontti on hänen. Suorissa Siperiassa on palloja. Joo. Joo, mullakin niitä on itse asiassa, oliko Guatemalas ja siis ympäri maapalloa näitä kiviä. Mutta se, että... Joo, kadunnan kuulijat. Niin. Nämä on valmaan jättää jättiläisten golfpalloita jotain vastaavaa. Mutta Sam sanoi, että joku tiedemies tai joku, kun kävi, niin sanoi, että joo, että he on tullut siihen tulokseen, että siellä lähettyvillä on joskus ollut tulivuori, ja se on joskus purkautunut sillä, että siitä tuli vain näitä pyöreitä palloja. Mutta vain sen yhden kerran se on tehnyt sen. Kaikki täytyy keksiä tietysti, kun näitä on useammassa paikkaa ja ympäri maapalloa. Mutta yhteen ei ole yritetty avaa. Joo, on yritetty ja rikottu paljon. Kun Sam sanoi joskus, että siellä Kuottamalla ne rikko niitä, kun ne luulisivat, että niissä on kultaa tai jotain. Kun näissä tuntee sillä ei tiedäks energiaa, että mäkin kokeilin niin kuin tässä pallossa, niin sanotaan näin, että pää niin kuin heiluu, voi heilua muutenkin, mutta heiluu niin kuin näin. Ja sitten mä menin toisen pallon luo, niin se teki eri liiket. Ja muilla oli samanlaisia, niin kuin, että kyllä se, niin kuin, jos on niin kuin herkistynyt ja sillä lailla, niin siitä tulee jonkunnäköistä energiaa, että mihin ne on tarkoitettu, sekin on aika lailla. Sitten itse asiassa viime vuonna julkaistiin tutkimus, niin. Guatemalan noista palloista, niitä oli rikottu ja todettiin ihan selvästi, että ne on tehty, koska magneettiset suuntaukset vaihteli niin paljon, että se ei olisi mahdollista, että se luonnos olisi kehittynyt. Joo. Tämä liittyy aika paljon just noin polygoniseiniin ja itse asiassa mielenkiintoisesti siitä, että on niin kuin betonirakennelmaa ja sitten keinotekoisia megaliitteja. Just. Ja tämähän voisi olla ratkaisu siihen ongelmaan, että miten on pystytty tekemään jotakin. Eli on käytetty niin kuin geopolymeerejä. Käytännössä on valettu tuollaisia seiniä. Justiin. Niin se äskeinen kuvakin, mikä sulla on, ne on vähän kuluneempia siinä, mutta niin se on tyypillistä. Ne ei ole ihan uusia. Se, että tuo keskikohta on vähän pulleampana kuin itse reuna. Joo, kyllä. Ja joka puolella itse asiassa. Joo. Mikä vaikuttaa siltä, että ikään kuin se olisi ollut jossain muotissa ja valettu, ja sitten se antaa niin kuin, se kiristyy sinne reunoille. Joo. Ja sen takia voisi olla nämä välit niin tiukkoja. Joo. Ja sitten kun mä taisin sanoa, ehkä jommal kummal juttelin siitä, kun tämä yksi ammattikorkeakoulun opettaja, kun oli ollut jossain, en muista paikkaa, mutta sanoi, että ne on saanut käsitellä kiveä aiemmin, niin kuin me betonia nyt. Tai siis, että muokannut kiveä kuten betoniin, toi niin kuin vaikuttaisi siltä, että tämä tekniikka on täytynyt olemassa. Mutta... Nyt ihan sellainen, saako yhden villin heiton? Totta kai. Jos me oletetaan, että niin, maapallon olosuhteet ei ole niin kuin ollut ihan samanlaiset, niin jos me voitaisiin olettaa, että kivimassa on ollut pehmeä, niin toi olisi aika paljon helppoa. Niin. Ihan niin kuin olosuhteen lähtöisesti.
Joo, senkin. On. Mutta tota, sit mäkin olen joskus tässä monasti niin kuin vedonnut, tai tämä on aika helppo ratkaisu, kato. Että tota, mennään nyt vielä tähän. Että jos ratkaisu oli tämä, niin sittenkin se olisi ymmärrettävissä, että minkä takia tekniikka on ollut ymmärrettävissä. Mutta joka tapauksessa tekniikka on ollut tavalla tai toisella paljon edistyksellisempää jonkun rakennustekniikan tai henkisyyden, tai sanotaan paremminkin ja henkisyyden ja muiden asioita. Että silloin on ollut melko edistyksellisiä näissä asioissa, omassa mielestäni näin. Niin tässä on nyt tuo iso pallo, että siitä voi päätellä, että sekään ei ole ihan pieni. Ja sitten tässä on Neitsyt Maria ilmestyspaikka, se ei nyt ei liity näihin, mutta sitten, eli siellä on useampi eri, sitten siellä on tota, missä on kivipallot ja missä on pyramidin, siinä puolesvälissä on oliko se nyt en sano sen paikan, Vrebenac. Niin siinä on kallios niin kuin portaat, mikä askelman korkeus on noin puoli metriä tai niin kuin polveen asti. Ja siellä ylhäällä on jonkunnäköinen niin kuin kattotuoli, pari semmoista, että siitä ei ole, niin kuin, sitä ei ole, tai siis millain noihin kaikki riittää rahat, niin se on toinen asia. Niin tota, että kyllä siellä on asunut jotain, että ketä on kallioonkin muokannut nämä portaat, siitä ei ole missään käsittääkseni ollut vielä juttuakaan, niin. Niin tota, jotain on täytynyt hallita. Ja tämä oli vain tuohon heitoksi nyt, että jos nykyhistoria pitää paikkaansa, niin mitä kerrotaan. Ja sitten Eufratia-Tigrisin alueella, kun tämä kivi, kun kuninkaat saapuvat taivaasta vähän yli 200 000 vuotta sitten, kyllä te tästä olette kuullut tai lukenut varmaan. Ja mäkin ensimmäinen henkilö, kun mä kysyin, niin mulla oli yksi asiakas Karjalohjalta, ja siis siihen liittyen, niin meidän piti lopputarkastus suorittaa, ja mä kävin ennen katsoa sitä, ja se mies sanoi, että hän ei ole himas, mutta lapset on varmaan, ja voi vaimokin olla, ja sitten sä juokset teetä tai kahvia, mä istuin pöytään, ja sitten mun tuli mieleen, että on Irakista Iran, että oletko kuullut tämmöisestä, tuolla alueella, kun on tämmöinen kivi, missä on tämä teksti, niin kyllä, olen, minä olen käynyt siellä. Ja ensimmäinen henkilö, kun kysyin, niin on käynyt ja nähnyt ne, mutta ne ei ole enää siellä, ne on viety jonnekin, ettei ne tuhoa niitä. Mutta tämä nyt oli tuossa vaan kommenttiin, ja täällä on sitten tuosta, nämä ajat saattaa olla noihin vähän vääristyneet, mutta näistä oli jo puhe, että kuka on tehnyt. Mutta ennen oli sitten kesäpäivän tasauksen aikaa oli tällainen juhlat täällä pyramidin huipulla. Tässä on aika vähän porukkaa, mutta siellä oli yleensä niin kuin noin lähemmäs 150 ja monesta maasta. Mutta siinä on sen verran vaikea kulku, että sitten ne on nykyään siellä Laaksus alhaalla ne juhlat. Ja edelleen siellä on niin kuin tota vapaaehtoisia, voi mennä kesäisin kaivamaan niitä, tai siis monen näköisiä tehtäviä, että jos on kiinnostunut. Ja tota, oikeastaan tässä nämä olikin, ja sitten laitan tähän nyt, vaikka monella varmaan kiinnostaa tai ei, niin tein tuosta sitten lopulta kirjan, mitä on tässä, kirjoitin, mitä olin miettinyt. Ja tota, siinäkin muuten sellainen pylväs siellä, se on paljon uudempi, niin missä on kans pyramidin huippu, niin se on siellä, missä on kivipalot ja toi, niin siellä on lohikärmenpää ja jotain, mutta tämä on jotain uudempaa juttua, että ei se liity näihin. Mutta ei mulla oikeastaan, jos on kysymyksiä, niin kysykää. Aika kattava oli. No joo, kiitos. Kiitos paljon. En tiedä, oliko mitään uutta, mutta asia on kuitenkin vanhaa. Niin, sit vaikka siellä olisi vähän jotain, niin se yksi sivu on sortunut siellä Auringon pyramidin, Rakkauden pyramidin sivulla, niin se on sortunut osittain. Ja toi todennäköisesti sitten maanjäristyksen seuraava, mut puhutaan kuitenkin 20-35 000 vuotta olevasta ajanjaksosta, niin
Siinä kohtalaisen hyvin se silti on kestänyt. Niin, mun mielestä. Ja edelleen aktiivinen. Onkohan sitten koskaan ollutkaan, että ei olisi ollut. Ja nyt sanotaan, että ne olisi niinku aktivoitumassa lisää näitä. Sitten ota kantaa, mutta joku merkitys niillä on, että ne vielä toimii. Jos ajattelee ne pallot, mä olen nähnyt siellä just sellainen, kun sekin on, missä ne kivipallo on, niin ne on niinku yksityismaita ja ne, niinku, ne on niinku, niitä, mitkä on rikottu, niin ne on niistä alkanut tekemään niinku koululaiset sellaisia tämän kokoisia, että ne myy niin. Niin kun siinä näkyy niitä halkastu, siinä näkyy eri, siinä on ainakin kahta eri kiviainesta, tai siis materiaali, ei siis kive. Että kyllä ne jollain muokattu, että nyt tulee niinku karkeasti mieleen, että jos se olisi muovailu vähän meille ja laitetaan uuni ja sitten se on taas kova. Niin, eli tämmöisestä lienee kysymys, kun sanoit, että Tuomas puhuu. Mutta pakko se olla jotain semmoista, ei se nyt mitään, miten se on tehty ja missä se tekniikka, mutta sillä se on vaan niin kuin selvitettävissä. Että on sama siellä perus ja joka puolella ne kivet on niin tiiviissä toisissa, ne on ihan eri kokoisia, ihan mitä sattuu koko ajan, niillä on mitään niin kuin tavallaan olevinaan merkitystä, ehkä niillä on merkitys, mutta kun itse, tai siis ei nyt mitään mainos, mutta kun mä olen itse noin kaikki fyysisesti nähnyt, niin ei siitä kyllä muuta tule mieleen kuin, että se pitää olla, että ihan niin kuin muovailu vaha, että kun eihän se nyt varmaan, niin kyllä sekin vielä siitä tulee sekin se nostohomma, kun ne kulmakyvi siinä on 8 tonnia, että tulee mieleen, että jos sulla on se kivi, niin mä en ole. Ota vähän pois sieltä kulmasta, vähän kantaa vielä. No niin, nyt on hyvä. Että siitä se vielä. Et, niin, sydoksi paloja niitä. Niin, se on pakko olla niin, että ei se, joo. Mutta jos jossain oli näihin kanssa liittyen, niin oliko sitten Heikki vai ketä, kun kertoi sitä, että en enää henkilöiden nimi muista, että joku kun sai niin kuin tämmöisen 28 kHz taajuuden, ja laittoi golfpalloja siihen päälle, onnistui tekemään tämmöisen kokeen ja jäi siihen. Ja kaverit, no jätetään siihen, mä käyn jo, oli pitkään värkäily monta päivää tai sillä lailla, että sitten kun lopulta se onnistui, oli kaisesta kauan, hän meni, sitten nyt hän meni nukkumaan, katso, menee yöksi, aamulla ne oli edelleen siinä ilmassa. Eli 28 kHz. Mutta se on ihan... Tätä voisi golfissa käyttää hyvä. Niin joo. Ei helkkarissa, se ei putoisi reikään ollenkaan. Mutta sitten kun se on kohdalla, niin töpseli irti. Onko Seppo kameramien päällä? On. Okei. Okay. Laita vaikka pois.